Syrjintää ja häirintää tapahtuu kaikkialla yhteiskunnassa. Pelikulttuuri ei ole siinä poikkeus. Yhdenvertaisuutta edistävää sekä syrjinnän ja rasismin vastaista työtä tarvitaan kaikilla kulttuurin osa-alueilla. Yhdenvertaisuuden aktiivinen edistäminen on sitä, että tunnistamme, vähennämme ja poistamme rakenteita, toimintatapoja, jotka estävät turvallista osallistumista ja mukanaoloa. Jotta yhdenvertaisemman ja syrjimättömämmän toimintakulttuurin edistäminen olisi mahdollisimman kestävää, täytyy pelikulttuurin haasteisiin eli syrjintään, häirintään ja vihapuheeseen puuttua pelikulttuurille ominaisilla tavoilla. Yhdenvertaisuus ei toteudu itsestään, vaan vaatii aktiivista toimintaa. Pelikulttuuria tai sen osia, joitakin pelejä tai pelaajia, saatetaan joskus pelikulttuurin sisällä nimittää toksisiksi. Toksisuudella eli myrkyllisyydellä tarkoitetaan usein pelikulttuurin eri ympäristöissä tapahtuvaa ikävää käytöstä sekä syrjintää ja häirintää. Syrjintä tarkoittaa sitä, että ihmistä kohdellaan huonommin jonkin henkilökohtaisen ominaisuuden perusteella. Häirintää on henkilön ihmisarvoa tarkoituksellisesti tai tosiasiallisesti loukkaava käyttäytyminen. Vihapuhe tarkoittaa mitä tahansa ilmaisumuotoja, jotka oikeuttavat tai levittävät vihaa. Syrjintää täytyy ja voi opetella tunnistamaan, jotta siihen osaisi puuttua paremmin. Myös omia oletuksia ja ennakkoluuloja sekä yleisiä normeja esimerkiksi siitä, kuka voi olla pelaaja, millaisia pelaajat ovat tai kenelle tietynlaiset pelit kuuluvat, kannattaa tarkastella. Syrjintä ja häirintä ilmenevät eri aloilla eri tavoin. Pelikulttuurissa häirintä voi olla esimerkiksi suullista tai sanallista häirintää pelien sisäisessä tekstichatissa tai äänichatissa, asiattomien viestien lähettämistä pelien ulkopuolella, nimittelyä, uhkailua väkivallalla tai pelin mekaniikkojen tahallista väärinkäyttöä. Syrjintä ja häirintä voivat olla muun muassa rasistista nimittelyä, homofobista tai transfobista kommentointia, naisvihaa tai muuhun pelaajan henkilökohtaiseen ominaisuuteen liittyvää halventavaa tai nöyryyttävää käytöstä. Vihapuhe pelikulttuurissa voi olla esimerkiksi meemejä, videoita, skinejä, pelaajanimimerkkejä tai joukkueen nimiä. Peliympäristöissä tapahtuva häirintä ei aina näy ulkopuolisille, mikä voi vaikeuttaa sen huomaamista, tunnistamista ja siihen puuttumista. Häirintä pelikulttuurissa voi vaikuttaa pelaajan hyvinvointiin sekä siihen, uskaltaako pelaaja olla mukana omana itsenään ilman pelkoa syrjinnästä ja häirinnästä. Non-Toxic, selvitys kilpailullisia tietokone- ja konsolipelejä pelaavien nuorten kokemuksista, vihapuheesta ja häirinnästä, antaa kuvan siitä, miten vihapuhe ja häirintä esiintyvät nuorten pelaajien peliharrastuksessa. 90% vastaajista kertoi havainneensa häirintää tai vihapuhetta pelikulttuurin eri ympäristöissä, joita ovat pelien lisäksi muun muassa pelitapahtumat, striimit, keskustelualustat sekä pelivideoiden kommenttiosiot. 70% vastaajista oli itse kohdannut häirintää tai vihapuhetta. 90% toivoi, että häirintään ja vihapuheeseen pelikulttuurissa puututtaisiin enemmän. 87% nuorista pelaajista toivoi, että pelaajat kannustaisivat toisiaan enemmän. Puuttumisen lisäksi tarvitaan pelikulttuurin myönteisten puolien vahvistamista. Tunteella pelaaminen ja peliin eläytyminen ei sinänsä ole toksista, mutta se ei saa tapahtua muiden turvallisuuden tunteen ja osallistumismahdollisuuksien kustannuksella. Uhkaava, nöyryyttävä tai vihamielinen ilmapiiri eivät kuulu kaikille avoimeen ja syrjimättömään pelikulttuuriin. Vihapuhe ja häirintä ovat haitallisia kaikille, ei vain tietyn loukkauksen kohteena olevaan ryhmään kuuluville, sillä ne vaikuttavat siihen, miten turvalliseksi tai turvattomaksi me koemme ilmapiirin. Nuorten turvallisuuden tunteen kannalta on tärkeää, että kasvattajat puuttuvat epäasialliseen käytökseen. Non-Toxic pelikasvatusta kotona ja nuorisotyössä selvityksessä nuorisotyöntekijät kertoivat parhaita keinojaan puuttua häirintään. Hyviksi todettuja keinoja ovat muun muassa tunnetaitojen vahvistaminen pelitilanteissa, turvallisempien pelitilanteiden järjestäminen, nuorten rohkaiseminen muiden pelaajien kannustamiseen sekä nuorien ohjaaminen positiivisempiin kommunikointitapoihin. Keskustelemalla ongelmallisesta käytöksestä ja sen vaikutuksista peleissä saadaan kestävämpiä tuloksia kuin kieltämällä pelaaminen. Pelikulttuurikin hyötyy antirasistisesta ja eri syrjintäperusteet huomioivasta työotteesta. Jotta pelaamisen ympärille syntynyttä monipuolista kulttuuria voitaisiin kehittää kaikille avoimeksi, turvallisemmaksi ja paremmaksi,
On kyettävä tarkastelemaan ja puhumaan sekä sen hyvistä että ongelmallisista puolista. Pelaamiseen ja pelaajiin liittyvät stereotypiat sekä kielteinen suhtautuminen pelaamiseen voivat haitata pelikulttuurin yhdenvertaisuuden edistämistä ja häirinnän kokemuksista puhumista. Kannustamisen kulttuuria rakennetaan sekä vahvistamalla pelaajien välistä kannustamista että kiinnostuneella ja positiivisella suhtautumisella pelaamista kohtaan. Jokainen kasvattaja voi olla pelikasvattaja. Syrjintää ja häirintää pelikulttuurissa voi opetella tunnistamaan ja pelien sisäisiin kannustamisen keinoihin voi tutustua, vaikka ei itse pelaisi digitaalisia pelejä. Paremman toimintakulttuurin rakentamisessa tarvitaan kasvattajien läsnäoloa. Yhdenvertaisuuden edistämisessä ei ole kyse pelkästään syrjimättömyydestä. Nuorille pelaajille on tärkeää viestiä, että jokainen voi omalla toiminnallaan vaikuttaa itselleen tärkeään harrastukseen ja toimintaympäristöön. Kasvattajat ovat avainroolissa kynnyksen madaltamisessa niille nuorille, jotka vielä ovat pelikulttuurissa aliedustettuina. Nähdyksi tulemisen ja osallisuuden kokemukset itselle tärkeässä peliharrastuksessa voivat heijastua myös muualle elämään ja yhteiskuntaan positiivisesti.